Jännittää. Mutta mäkin haluaisin tulla sinne. Ei oo reilua, ei yhtään reilua. Mutta katoppa nyt, on pikkusen verran asiallinen. Ollut karmaisevaa, jos me oltais jouduttu luopuun tämmöisestä ylellisestä telttaratkaisusta bussin myötä. Sinne se meni. Ja meni kiinni. Perttuli, sä oot tehnyt talven aikana siinä, en tiedä montako, onko jo tuhansista tunneista melkein puhutaan, ja Juha on tehnyt toiset, niin nyt on aika makia. No niin, ja nyt se päivä on koittanut, eli ulkopuolelta kärry on niin pitkälle valmis, että tänne tuli Teemu vähän teippailee meille, ja sehän on tuossa jo aloittanut, mutta sen verran niin nopea kaveri on, ettei ole kerennyt edes kuvata, kun se tuon takaosan teippas, mutta hyvännäköistä jälkiä tulee, ja on se niinkö, just tuossa puhuttiin siitä, että meillä on jonkun verran tietenkin tuolla näkyy semmosia niinkö pieniä koloja tai jotain muuta, mitä on ollut, niin ne kyllä näkyy heti, mutta siinä on perä teipattu. Ja mun mieleen erittäin loistava, eli siinä on Papusen tekemä design on tässä kärryssä ja se on niinkö saman tyylinen, mikä meillä on kilpa-autossa, eli siinä Teemossa pysyttiin ja tosiaan nyt Teemu teippasi tämän takaosan, niin näyttää kyllä hyvältä ja jotenkin tuli niinku korkeutta vielä tähän, kun siinä on niinku kaikkia tätä kuviointia, niin on kyllä hyvän näköinen. Ja nyt rupeaa heräämään sitten niinku henkiin kaikki nämä valot, että miten ne on tuolla ja miten tuolta näkyy kaikki nämä jutut, niin olen erittäin tyytyväinen kyllä, että hyvältä vaikuttaa tähän, vaikka hirveän pitkällä vielä ei ollakaan. Aivan älyttömän hienon näköinen tullut kyllä tästä kärrystä. Vähän sen kun kävi pois, niin ammattimies on täällä teipannut semmoista kyytiä, etteihän tässä pysy kukaan kärryllä. Miten se täällä teipparimaistrolla menee? Hyvin mennään, mutta menkö? Kyllä. Se on jonkunlainen urakka ollut, mutta kyllä se tämäkin urakka tulee päätökseensä. Kyllä se aina, kaikki urakat päättyy joskus. Kaikki ei vähän loppuu aikana. Tää on aika korkeaa kuitenkin. Onko tässä ollut mitään erikoista vai onko se tuommoiselle rautaiselle ammattilaisille muuta kuin syöttää meneheen ja laittaa teippiä paikalle? Ei siinä mitään kummempaa. Teippailee menemään. No niin. Pitää siinä tarkkana olla, että tulee siistiä jälkeen, mutta sitä on saatu ilmeisesti aikaa. Sitä on kyllä saatu aikaa, että aivan älyttömän hienon näköinen kyllä kaikin puolin. Ja nyt niin kuin tässä näkyy, niin se kaikki on niin nämä pienet jutut, niin on saanut kyllä hyvin teipattua ja tehtyä. Että onhan se niin älyttömän iso työ ollut, mutta siinä on ammattilainen, kato teki, niin kyllä tulee hyvä. Tää on hieno. Sponssithan tästä uupuu vielä. Nää oli mun mielestä hieno, että Perttu oli suunnitellut tuommoiset niinku kuvat tuonne taustalle. Niin nuo on kyllä erittäin tyylikkäät mun mielestä. Ja koko kärry on erittäin tyylikäs. Olen erittäin tyytyväinen, mutta näytetään se sitten tuolla pihalla enemmän. Ja nythän on sitten täällä valojen asennuksen kaasalakana, että Juha rupesi niitä tuohon tekemään. Eli purelluksia tulee pitkä rivi siihen ja kaikki muukin jutut sitten tehdään tänne, niin eiköhän se sitten. Olinko mä Maraa kytkemänsä noita tuonne jotenkin hassusti? Niin kun mä tulin tähän paikalle, niin sä ähisit, että sulla oli kaikki yhdessä. Niin muuta, että miten näitä saa. Ja suunnittelit sähköteippiä vaan päälle ja kansi kiinni. Kyllä siinä oli lievää tuskastumista ilmassa, mutta sitten Mara sanoi, että ei mitään muuta kuin käytät isompia tinajatkoja ja laitat ne useamman yhteen ja teet tuonne rasiahan vastaavanlaiset kytkennätkö. Näin se esimerkiksi näissä lamppujen kohdalla on tehty. No, joo. Tulee viksu. Tulee hyvä. Joo. No niin, nyt mä voin jatkaa tätä toimenpidettä ehkä itsenäisesti. Äläkä naura mulle. Ennen. Se on vaan pieni konsultaatiohetki. Niin jo, yes. Aika makia se on kuitenkin, kun se rupeaa tulemaan valmiiksi. Nyt on tosiaan, no vielä on vähän äärivaloissa sen verran, että no keulimaiset, kun ne tulee etusyöttöboksilta, nämä takemmat tulee niin takasyöttöboksilta, niin ne on kytketty. Etuumissa on vielä vähän kytkentöjä. Niin lähellä on, että meillä on kaikki valot valmiina, mutta vielä pikkusen menee vielä. Juha, no. Mitä on tekemättä? Ai töitäkö? Mm. On vielä töitä. Niin, mutta mitä? Mitä on tekemättä? No
tuo keula-säiliöhomma, senkö saa valmiiksi sinne putket ja systeemit. Niin ne, sitten muutama valojen juttu ulkopuolelta, äärivaloihin liittyviä. Ja sitten ei varmaan isommin mitään. Ei mulla ainakaan tunne mieleen mitään ihmeellistä. Eli kohta valmis. Kyllä tämän pitäisi olla mun mielestä lauantaina. Teltta on sovittamatta. Mutta kyllä tää pitäisi olla ehkä lauantaina valmis. Piti olla kyllä jo jonakin muunakin lauantaina, mutta nyt se koko ajan menee eteenpäin. Ja se on kohta valmis. Huomenta. Lähikö sä ollenkaan eilen täältä? Kyllä mä kävin hetken torpahtamassa. Kyllä. Jaha, nyt menee siellä semmonen asiakin. Otetaan. Aika paljon piuhaa. On jännä nähdä, että mitkä ne piuhat on, mitkä roikkuu siinä. Oho. Jännä nähdä, että toimiko vielä kaikki, kun tämä on luukku kiinnittänyt. Väkisten painettu. Oliko vähän paljon kaikkia tavaraa? Aivan tarpeeksi. Enempää ei kyllä mahdu. Onko sä ajanut täällä rekka-autollakin jotain vähän eempänä? Vähän siirsin. Ai, Pikkusen kokkeili. kyllä. Kaikki muut on ajanut, paitsi minä, niin mä haluaisin kans kokeilla. Nyt säkin olet. Sullakinhan riittäisi kortti kyllä ajaa, kun pujotettaisiin tämä pötkylä tästä perästä pois, niin tuolla vetoauto. Siellä on kahvia ja Ai oikein kahvia ja pullaakin on tässä. Ajattelako on juhlapäivä, kun rupeaa olemaan viimeisiä V-eläitä. Kyllä. Jaha, mihin tultiin? Niin tultiin. Mitä tultiin tekemään? Telttaputkia. Vaikuttaako mielenkiintoiselta projektilta? Joo. No, kaipanemassa niin jotenkin ajaa uuteen kärryn laitettu. Tuolla meillä olisi telttaputkikauppa. Sieltä ruvetaan valittamaan parahan päältä. Mika kävi tosiaan täältä irrottaa jo kiinnityslenkit tästä Kärrynkylästä. Mä väitin, että se on niin isotöinen, niin se kävi ne sitten näppäämässä sieltä irti. Ei ollut ilmeisesti edes liimattu kiinni ollenkaan. Oli vaan niitattu. Mä luulin, että ne olisi liimattu kunnolla. Mutta joo, me ruvetaan valihteen tuolta meille hieno teltta ja lähdetään sovittaa sitä sitten uuden Kärrynkylökin. No niin, nyt olisi teltta runko haettu tänne työpisteelle ja ruvetaan mallaamaan sitä Kärrynkylökehe. Mitä olette mieltä näin niin kahtoo, että riittääköhän tuossa varmasti koko tuossa teltassa? Mahutaanko me sinne? Mä justiin vähän epäilin, että miten tuossa käy. Mahtuuko kaikki aivan tuon teltaan alle? Mitä vielä Perttu oli näin äkkiseltä, että olisiko semmonen pop-appi hauskempi kasata aina tähän viereen vaan vai? Mutta sitten kun tää on kasassa, niin mä takaa ja alleviivan, että tää on mukavempi. On tää melko mittavan näköinen systeemi. No niin, ja nyt meillä on jo hyvällä alulla täällä kiinnikkeiden asennus ja Kaima rupes putsailee noita profiileja, että saadaan tarttua kunnolla liima niihin. Ja sitten me ollaan mitattu tarkasti. Siinä on kohta. Sitten me leikataan siitä keskeltä teipistä palaa pois, että liima tarttuu siihen. Pannaan siihen powertäkki ja sitten pannaan noihin popniitin reikihin liimatiivistemassa vielä ja sitten ammutaan siihen kiinni. Niin pitäisi olla tiivis ja pitäisi pysyä kiinnikin. Eikö tuu hyvä? Se jää nähtäväksi. Siitä se tulisi. Impää. Lounastauko. Mulla on kebab-hampurilainen. Perttuli syö pikkulusikalla pizzaa. Sitten meillä on tuommoisia munkkeja. Sitten tuommoisia munkkeja. Ja sitten meillä on tuommoinen pitko. Selvitäänkö me näillä? En tiedä. Onko meillä kahvia? On kahvia on kyllä. Sitä justiin tippumassa täyspannu. Ja aikaa on. Aikaa. Aina on aikaa kahville. Ja jääkaapissa on lisää pitsoja me jonne lämmittää. Olisikohan mulla sen verran nälkä? Kyllä, aina on sen verran nälkä. Katsotaan miten se onnistuu. Kyllä se pystyy pikkulusikalla syömään tuon pizza. Ollaan hyvin. Noin se vaan rupeaa tulemaan tänne. Täällä on teltan kehikko paikallaan ja Kaima on tuolla alahalla vetämässä ressua ja
Perttuli on tuolla ylhäällä ja tähän mennessä näyttää ihan siltä, että meillä on niinkö mitat aika lailla oikein. Tuo Perttuli on pahalla päälläkö? Mä yritän nyt yhdellä kädellä tehdä tätä hommaa. Löytyykö oikea palanenkin? Pitäisi olla oikein. No niin. Testataan sitä. Rupeaa niinkö näyttää aika hyvältä. Tänne tuli putkimieskin tekee meille putkitöitä. Kun Ville on sairaana, niin se laittoi korvaa ja... Joo, kyllä. Niin. Joo, sinnehän on ruvennut tulee. Meillähän varmaan kuule kohta tulee vettä, kun laitettaisiin vaan kanisteriin sitä. Eikö mä tuli kysyä, että mennäänkö kahville? Käynkö laittaa kahvit? Vai nostetaanko ylös tää ensin? Saat päättää. Tää on seuraavana... Kahtele he kupin kanssa sitten. Miltä Perttuli vaikuttaa? Onko vielä niinkö semmonen fiksu ratkaisu tää teltta, että vihtitään kasata joka paikka? Sä nyt on ensimmäistä kertaa mukana, nyt mä vähän on outoa vielä liittynyt, mutta... Joo. Kyllä. Katsotaanpa kohta, kun me saadaan se tempastua ylös ja todetaan, että se on todella hyvä. Saatiin nostettua ylös. Jotenkin oli vähän tinkiä, sitkiä. Se vähän jotenkin. Mä en nyt ole oikein vakuuttunut tästä vielä. Hyvä sitten tulla. Joutahan ehkä vähän tekee he säätötoimenpiteitä, mutta siis joo, on kasassa ja pystyssä. Aika isolta se vaikuttaa. Tässä on nyt lauantai-päivä värkätty jo melko pitkälti ja se on ollut semmosessa hommassa kuin tuossa telta-asennuksessa. Meillähän on tuommoinen teltta ollut koko ajan toinen ja niin samanlainen kuin bussissa. Ja me ruvettiin mallaamaan sitä nyt tähän kärryyn paikalleen sitten. Osia on vähän joka puolella ja nyt me on se viimein saatu tuonne ylös kuitenkin, että se alkaa näyttää vähän niin kuin siltä niin kuin se kuuluisi tulla. Että katolle laitettiin kisko, siellä on tuolle kankaalle semmonen, mikä se nyt on, tuommoinen makkarakisko siellä. Ja sitten tänne tuli nuo kiinnikkeet kattoniskoille, niin ne on nuo koukut, mihin pyöräytetään. Tää on just samantyyppinen kuin bussissa oli, että ihme hyvin se siihen sopiikin. Täällä näkee vähän sen paremmin tämä istuvuus. Mitattiin tarkasti, kasattiin tämä runko tässä lattialla ensin ja otettiin korkeudet huomioon, niin tuossa näkee tuon, että se istuu kyllä siihen justiin, niin kuin kuuluukin. Ja nyt ruvettiin sitten noita seiniä mallaahan. Nämä on taas semmonen vähän tämmönen paketti, että kun ei olla varmoja, onko ne ollut tämän teltan rungon kanssa ja mikä on homman nimi, mutta kyllä ne siihen varmaan ehkä asettuu paikalle. Ja Antti tuli sitten sen verran, kun tästä toinen akku varmaan laittaa tuonne, niin tehdään vielä akkukotelo siihen, niin sitä tehdään ja putkimies sai tietenkin nyt loput hommat tuossa tehtyä, että ne on. Ja yksi akku ei ilmeisesti riitä, se meinaa vähän kyykätä, kun tuo nostin vie tosi paljon virtaa, niin jos ollaan pelkkiä akkujen varassa sitten ja käytetään sitä ja muuta, niin se on parempi, että laitetaan varuuksissa sinne toinen akku, niin saadaan sinne. Ja no en tiedä, vaikuttaako nuo aurinkopaneelit nyt sitten siihen suoraan käyttöön. Niitä ei ole vielä kytketty, siellähän on 4 paneelia katolla. Ja tämähän rupeaa näyttää, kyllä ne kuule vaan tänne seiniä löytää paikalle. Kauhiaa ryminä. Tolovat kaatuu. Niin, nyt on vesisäiliöhön laitettu veet ensimmäistä kertaa, eikä näy tuleva pihalle ollenkaan. Vettä siis ulos. Se on nyt täynnä. Kyllä, todennäköisesti kun putkimies sen laski sinne, ei se varmaan aivan täyteen laskenut, mutta sen verran varmaan, että pystyy
koe käyttää sitä todennäköisesti. Mutta en tiedä mihin se putkimes meni varmaan kahville ja mä en oo mennyt kahville. Miten sä et oo kahvilla? Mä sit nähnyt Pertti tuli ilmi äsken, kun mä sanoin, että mennään kahville. Katso sitä. Katso. Mutta katoppa nyt. On pikkusen verran asiallinen. Se olisi ollut karmaisevaa, jos me oltaisiin jouduttu luopuun tämmöisestä ylellisestä telttaratkaisusta bussin myötä. Mutta ei ollut. On ihan samanlainen teltta edelleenkö silloin bussiaikana oli. Eli saadaan mennä 3 päivää ennen kasaa sitten. No ei siinä oikeasti mene kauan. Tää on nopea homma. Mutta tuo melko hervottoman kokoinen tämä koko meidän laitos tässä, kun vejetään tuonne johonkin. Kyllä se semmoisen 16,5 metriä ottaa ja 10-60 toiseen suuntaan. Että kyllä siihen niin aivan semmoinen jonkunlainen läntti pitää olla, kun tämä tyyrätään sinne kisapaikalle. Ahvenistollakin niin menee varmaan käytännössä koko parkkipaikka. No joo, olihan siinä tilaa, mutta joo, kyllä varmaan niin Suomessa monesti voi olla vähän nafteja nuo varikot, mutta kyllä sinne varmaan sopii. Ja valaistuksesta sen verran vielä, että meillähän tuli tuommoinen, täällä nyt eikö täällä ole hallinvalot niin hyvät, mutta tuli tuommoinen LED-nauha silloin tuonne alle ja se toimii todella hyvin sitten tässä varikolla meillä valaistuksena. Vaalea katto, niin se heijastaa hyvin tänne, että ei varmasti ole sen suhteen ongelmaa, että olisi liian pimiä. Ei tarvitse erikseen laittaa mitään valoja mihinkään, että tuolla varmasti pärjätään melko pitkälle. Aika matalalla tää kärrykö, täältä on laskettu kaikki ilmat pois. Siis tämähän nousee tästä, tää on vaan laskettu ja tää on tämmöisessä kohdassa. Siellä on autostakin on vedetty ilmat aivan kaikki pois. Että tämä on nyt niinku varikkoasetuksessa. Vesiä ne testailee täällä sisällä. Käydään katsomassa, että mitä täällä tapahtuu. Onko täällä vesivahinko vai toimiva vesijohto? Kato. No niin tullut. Eli meillä on toimiva vesijohto. Ei tule vielä muuta kuin kylmää. Joo, sitä ei ole vielä kytketty sitä lämmitintä. Kärry on sisältä täysin valmis. Kyllä tämä pitäisi olla. En mä tiedä, että täällä olisi mitään. Kyllä täällä juokseva vesi, joita sähkö tulee ja valot pallaa ja lämmintäkin on, niin pumpupellaan. Patjat vaan paikalleen punkkaan. Niin. Pikkusen lihapiirakoita jääkaappiin. Niin. Nekin on ne lihapiirakat on jo tuolla. Täällä ei ole kahvinkeitintä ollenkaan. Ei pysty. Joo, ei tällä mihinkään voi. No niin. Sehän jää niinku Puhuuko joku kahvista jotakin? Sillä muuten on kahvia. Onko kahvia? Mä keitin tuossa vähän aikaa. No nyt me lähdetään kahville. Kaikilta tippuu työkalut tällä sekunnilla. Nyt lähdetään kahville. On. No niin, mutta nyt me jatketaan tämän homman tekemistä. Ja Perttulin kanssa justiin merkattiin tähän kohdat tälle värkille. Ja nyt se pitäisi ottaa ja lyhentää pikkupätkä siitä ja ruveta laittaa tuonne paikalle. Yritetään saada tämä telta-asennus loppuun. Tästä ei puutu enää kovin montaa. Seinänpätkät, niin ne saadaan tehtyä nyt. Kiinnikkeet tuonne seinään vielä sillä. Nui se vaan teltta kipsahti sieltä poieskin. Ei pystytty aivan kaikkia seiniä sovittaan, kun sinne pitäisi pystyä syöttämään semmonen kisko täältä päästä ja siinä tuli vielä seinä vastaan vähän tuolla, että se on pihalla sitten loppuu sen sovittaminen, mutta ei siinä mitään. Siellä on kattokisko on ja tällä puolella on kisko tuossa ja lenkit mihin nuo tulee kiinni, nuo kattoniskat, niin ne on siellä ja kyllä se siitä. On ollut tehokas päivä. Antti rupesi vielä toisen akkukotelon tuosta, kun se leikkasi siihen levyt, niin hitsaahan kasaahan. Tulee hyvä. Tulee varmasti. Jees. Ei kai siinä. Jaa. Se olisi sunnuntai-aamu. Käyttöaste tässä hallissa alkaa olla meillä tällä hetkellä 100%. Täällä on ihan joka paikassa jotakin levälläänsä, niin tänään pitäisi koittaa saada tehdä. No, Antti kävi hitsaa eilen tekemässä akkukotelua. Pitäisi tehdä se loppuun, jos ei se tuu. Sitten laittaa nuo paikalleen. Putkari aikoo käydä vielä vähän kahtomassa jotakin juttuja, niin ne laitetaan paikalleen. Ja
Sitten nämä telttaputkille pitäisi tehdä semmoset kiinnikkeet tuonne kärryyn. Auton kuljetustilaahan, että saataisiin ne sinne niputettua nätisti ja järkevästi kaikki. Ja sitten muuten siivota tää halli ja siirtää auto taas tai kärry tuohon paikalle, missä se on aina ollutkin meillä täällä. Jospa sieltä kohta Perttuli tulisi. Ja onko muita tulosakaan tänne. Unohtui oikein kuvata, kun niin intoutui tähän hommaan, mutta siinä on semmoset rauhat, mihin tulee niinku seinään tuosta ja tuolta kiinni. Ja sitten nämä vaan sujautetaan sinne väliin. Niin meidän telttaputket siihen. Se on yksi teline. Ja sitten toinen teline on täällä. Se on demonstraatiossa siinä. Eli samalla tyylillä seinään kiinni tuolta ja sitten siinä on, pystyy latoon ne siihen. Sitten tulee semmonen remmi, eli se tulee tuosta kiinni tai liina ja tänne kiinni. Niin se vetää sitten koko paketti vaan sillä räikällä siihen kirjalle, niin ne pysyy siellä sitten. Ja siihen mahtuu noihin 2 telineeseen kaikki meidän telttaputket. Miten se täällä menee? Hyvin se menne. Kohta on valaamista. Joo, yllätti oikeasti kyllä tää, että miten hyvän näköinen sitä tuli. Mutta onhan se ollaan vaan hirviässä kunnossa, että sä nyt vielä näkee siis varmasti tätä, niin että mikä on ollut, niin tää oli tosi karu. Niin sitten nyt tuo toinen puoli varsinkin, niin se on oikeasti niin uusi kyllä. Että. Mutta kyllä se varmaan vähän on niin vaatinut oikeasti työtä. On se joo, mutta Onko kädet kipienä? ei oo vielä. Mutta huomenna on. Uskon kyllä varmasti, mutta joo, tosiaan nyt tää on niinku ihan eri ja me pystytään ajamaan tää kausi ajetaan ihan punaisella värillä tässä, että ei yritetäkään sitä, että meillä ei ole mahdollista tuota grafiikkaa saada koko vehkeeseen tehtyä kunnolla, niin ei haluta sillä lailla, että se tulee niinku osa tai että yritetään niinku tehdä grafiikkaa punaisen pohjalle, niin siitä ei tule kuitenkaan hyvää, niin parempi, että pidetään tämä veturi punaisena ja laitetaan tarrat ja systeemit siihen ja muuten sitten menee, mutta tästä kyllä tulee nyt heti uusi, että ammattilainen. Se on viimeisen päälle. Se on hyvä. Tosiaan niin Masa Car Detailin Kalajoki niin teki tähän nyt fiksauksen ja vielä pitää pari, tuolla on kato suojateippiä ollut, niin ne on vielä paikallaan, mutta on se jännä, vaikka on vanha veturi, niin sitten kun on ammattitaitoinen kiillottaja, niin se saa semmoista maalipinnasta, mikä näyttää, että se ei ole edes pelastettavissa. Niin sitten tuli vaan hyvän näköinen. No, ootko tyytyväinen? Kyllä mä oon tyytyväinen. Sä oot tyytyväinen, mutta niin on myös mä. Joten erinomaista työtä. Eli sittenhän tuli taas punainen. Täytyy kyllä sanoa, että on oikeasti makia. Siihen nähden se oli niin tosi huonossa kunnossa. Mutta tuo sä tosiaan sanoit, että se on 700 000 ajettu, niin siinähän on tuo muovikoha, että ei aivan niistä ei uusia saa ennen kuin maalaa. Niin jo, ne on kulunut. Naarmukki lähti niin tosi hyvin pois, vaikka tässä oli tosi isojakin naarmuja, niin on siistin näköinen ja kaikki nuo alaosatkin niin on viimeisen päällä. Joten hyvää työtä, kiitoksia. Missä sä teet näin? Tuolla Merisärkäntie 10 osoitteessa Hiekkosärkillä. Mehän ollaan oltu Masan kanssa vähän niin työkavereita silloin, kun ollaan oltu. Mä oon ollut nuori ja sä oot ollut vielä vähän nuorempi, niin muistaakseni... Mä en töitä tehnyt silloin. Silloin sä et tehnyt töitä, mutta mä muistelen, että sä olit silloin todella pieni, niin kartingauton kyyvissä olit, mä annoin kyytiä silloin. En mäkään ollut varmaan 14 silloin, 15 silloin, kun mä menin töihin. Niin. Siitä on hetki aikaa, mutta mukava nähdä näin, niin nyt niin päästiin taas tekemään, paitsi että mä en tehnyt yhtään mitään muuta kuin annoin sulle vaan töitä. Se on hyvä. Kyllä. Kiitoksia. Nyt kelepaa lähteä ACS. Tulit teippaahan. Piti hälyttää Miku teippaahan kaveriksi, kun sillä tuntui olevan ylimääräistä aikaa tuossa Ylivieskassa. En mä tiedä oliko sillä ylimääräistä aikaa, mutta se meni heikolla hetkellä. Puhuin kahvilla, että ei mulla oikein mitään suunnitelmaa, niin nyt tuli suunnitelmaa. Ei mulla on muuta kuin aika. Tää on ihan jonkun kokoinen, niin kahtua suoraan varmaan tähän nää teipit. Onneksi on hyvä pehkeä, tuommoinen plätkän pekkeli tuolla. Tää
tää on kyllä aika viimeisen päällä. Mä oon ostanut tuo silloin, kun ensimmäisen talon rakensin, niin silloin tuo, ja se on pyörinyt ja ollut joka paikassa, mutta niin se näyttää näköjään vielä laaseriviivaa tuossa, mutta on tosiaan makia juttu, Miku lupasi tulla teippaahan tähän, että silloin tosiaan tämä tehtiin muuten yliteipattiin, mutta sponssiteipit vielä uupui, niin nyt ne rupeaa siihen ilmestyyn paikalle. Nyt ois kärry lähössä valmiina ekaa kertaa ulospäin. Ja tarkoitus olisi käyttää sen verran pihalla, että kilpa-auto pakitettua tänne ja sitten kun saadaan se tänne, niin kokeillaan ensimmäistä kertaa nostaa tässä kärryssä jotain tuolla nostimella. On se juhulavan koko. Katsotaan se, että se... Joo, ei. Joo. Pitääkö painaa lisää hydraulikkaa voimaa? Täällä on tämmönen töpseli. Ei oo meillä tarpeeksi voimaa nostaa, eli sitä säädettiin jo silloin kerran ja nyt pitää näköjään säätää vähän lisää. Mitä mä nyt teen? En tiedä. Se yrittää säätää tuota hydraulikkapumppuun lisää tieteen tehua. Ei lähtenyt nousemaan. Mutta se oli silloin siinä vanhassa kärryssä, missä tää oli paikallaan, niin sama ongelma kuin ekaan kerran yritettiin. Niin se ei lähtenyt nostaa. Niin, en tiedä onko öljyt niin kylmät nyt, ettei lähde. No ei se nyt niin hilikullakin. Täällä pitää suottamaan auton kanssa kuitenkaan, ettei se sitä nosta. Mutta joo, jospa se saisi sieltä lisää tehua. Ne? Joo. Vieläkö? Oota. Jännittää. No ei jäänyt puolesta metristä. Laskeeko se ees? Nyt taisi palaa sulake. Vähän huonossa kohtaa kylläkin. 200 amperinen sulake oli meillä. Onneksi oli iGroupilta 300 meillä. Niin kokeilepa Perttuli ajaa, miten 300 nalli kestää. Siellä on aika paljon se tenkua. No niin. Otatko sä ruoka multa lähö, Juha? Joo, se näyttää varalta vetää, ettei tää lähde taaksepäin. Ei se voi taakse, se on aika hyvin ken ollaan sinne. Pannaan vähän sivuvalua päälle ja takavalua päälle, niin pojat näkee. Mutta mäkin haluaisin tulla sinne. Ei oo reilua, ei yhtään reilua. Siellä se on kilpaa. Hyvin näkee tuolta peilaa katon kautta. Nyt mä menen hakemaan tuolla vehkeellä nyt ihteni tuonne ylös. Siellä se on. Sä oot Juha painanut täällä vähän hommia. Joo, jotakin joutunut tekemään. Viikon verran ollut ja Antti on ollut kaas täällä ja nyt Miku on ollut. Täällä on ollut, nyt on ollut hyvästi porukkaa, mutta ei ilman teitäkään, niin kyllä sanotaanko, että jotain olisi jäänyt tekemättä. Jos te saatte koukut sinne, niin sitten saa. Täällä on näin paljon tilaa. Saa ajaa vielä simulaattorille, rengastelineet ja kaikki saa. Tulee Vimo sen päälle. Niin sä et ole vielä Antti päässyt kahtoon. Mä oon päässyt kahtoon. Mä nyt kuikuilen täältä alhaalta. On vähän varikkovalua päällä. Huomenna vielä ennen lähtöä tämän pesuun ja sitten katon pesu. Sinne se meni. Ja meni kiinnikin. Noin. Perttuli, sä oot tehnyt talven aikana siinä, en tiedä montako, onko jo tuhansista tunneista melkein puhutaan, ja Juha on tehnyt toiset, niin nyt on aika makia. Meillä on siinä
Ootan, että päästäänkö lähtee 300 reissun päälle tänne huomenna. On se hieno. Sponssiteipit tuli siihen, niin se rupesi herää henkiinkin vielä tää laite. Otetaan päivällä paremmin.